Nyt ollaan Manitoun osastolla A11 ja Juha Nurmisten tässä ollaan tosiaan Juha Nurmen kanssa tässä ja Hoffmanin nosturit ja nostimia. Nostettu Lemmenjoelta. Pojat antaa hiukan sieltä kisua kiukkaalle. On se sitä paljon puhuttua musiikkia, niin kuin kaikki vanhemmat äijät aina sanoo, että on se musiikkia, kun sitä saa kuunnella. Mä oon kyllä samaa mieltä, että nostalgisia muistoja sieltä herättää, kun ollaan kansallispuistossa keskellä vettä ja tuut välillä pihalla käymään ja kuuntelet ja katselet, että mitään ei näy muuta kuin revontulia ja toi soundi kuuluu, niin kyllä meinaa vesi tulla edelleen silmistä.